Alma piirtää sohvalla, kun hän huomaa, että äiti näppäilee vimmatusti pädiä. Mitä sä teet, äiti? Mä kirjoitan viestiä yhden poliitikon Facebook-seinälle. Mä annan sen todella kuulla kunniansa. Miksi sä kirjoitat sen sinne? Miksi sä et sano sitä sille suoraan? No, nämä on kyllä semmoisia asioita, että en kyllä kehtaisi suoraan päin naamaa sanoa. Alma ei ymmärrä äidin käytöstä ja hän puuttuu asiaan. Poliisileijona. Kuules, äiti. Se oli tosi tuhmasti tehty. Miltä susta tuntuisi, jos joku kirjoittaisi susta noin? Se voi olla jopa rikollista. Kiusaamista on myös toisen haukkuminen Facebookissa, ikävien viestien kirjoittelu ja kaverin kuvien ja tietojen levittäminen. Nettiin kun laitat inhottavan solvauksen, niin kohta joudut maksaa mahdottoman korvauksen, koska kaikki mitä sinne laitat sinne myöskin jää, ja sitä onkin vaikea käsittää. Aivan niin, aivan niin, aivan niin, aivan niin, vertaisin sitä tatuointiin. Varo siis, varo siis, varo siis, varo siis, älä laita some mitä tyhmää please. Aivan niin, vertaisin sitä tatuointiin. Varo siis, älä laita some mitä tyhmää please. Poliisileijona, poliisileijona.